eettiset taustat ja normit. No, Peter Östman, ilmeisesti samat periaatteet ovat myöskin Suomessa vai? Kyllä mä sanoisin, että tänä päivänä hyvin pitkälle niin meidän toiminta muistuttaa Ruotsin kristillisdemokraattien toimintaa ja uskoisin, että äänestäjäkunnassakin on samoja profiileja Suomen puolella kuin täällä Ruotsissa, mutta ilmeisesti on sama ilmiö käymässä täällä Ruotsissa kuin Suomen puolella, missä perussuomalaiset menevät voitosta voittoon, että siellä perussuomalaisten kannatus on nyt yli 10% ja täällä kun seuraa, että Sverigedemokraterna on myös noussut yli 7% rajan, niin uskoisin, että jonkun verran Ruotsin KDkin on menettänyt äänestäjiä sille porukalle. Mutta onko Suomen perussuomalaiset sitten yhtä rasistinen organisaatio tai puolue kuin Ruotsin demokraatit? Kyllä mä sanoisin, että puolue ja sen aktiivisimmat toimijat ovat vähintään yhtä rasistisia, joskin ehkä heidän puolueen puheenjohtaja Timo Soini, jolla on jo pitkä kokemus, niin hän on oppinut siistimään puheitaan jonkun verran. Ismo Salmi, tämä ruotsidemokraatti-asia, miten se koskettelee kristillisdemokraattia? No ei oikeastaan millään tavalla, koska meidän äänestäjät eivät ole ruvenneet äänestämään